Get out! Se on kyllä hyvä ääni. Shark meat! Kuoliko se? Kato, se kuoli! Se kuoli! Tapoit. Oh, holy nice. Shit. Nice. Tervetuloa Raftin pariin. Tänään pelaamme Raftia, jonka pelin nimi on Raft. Raft. Yes. Loistava aloitus. Yes. Näin se aloitetaan se juttu. Ja Valtteri on tänään vastusta hahmon. Hahmon, niin tota... No vitsi, mitähän mä... Valtteri... Otetaanpa... Take two! Eps, take two. Elikkä Valtteri on tänään pelaamassa Raftia, ja Jusa ja Antti huutelee täältä takapenkiltä, että yes. Mitä Valtterin olisi kannattanut tehdä. No, aloitetaanko me sitten vaan peli? Laitetaan käyntiin ja katsotaan vaan. Miten käy. Pääsekö Valtteri pois avomereltä lautallaan vai joutuiko tekemään pienen imperiumin keskelle, ei mitään. No joo. Niin, mikä tässä nyt on idea? Eli periaatteessa sä vissiin aloitat joltain tällaista lautalta ja... No, tässä on tämmönen ilmeisesti 4x1. Aika minimaalinen tila on. No, on kyllä minimaalinen tila. Ja sitten tää koukku... Op, pistakeikka. No joo. Tuolla menee high. Tyylikäs hei. Okay. Kyllä. Mä en pysty kyykkäämään. Voi vitsi, mua harmittaa. Elikkä nyt niin. Mun pitää ilmeisesti näitä... Noni, eli... kato, heti osu. Aivanssa siis kalastat sieltä roskaa merestä. Onks sä niinku joku yleinen hyväntekijä, sä putsaat meriä vai? No, musta tuntuu, että mä yritän selviytyä tässä. Ihan. Että ihan katsotaan hyvä sitten, miten sekin mä tietysti. Pystyn... Sieltähän tuli vaikka mitä. Niin oli. Ota sitä hyvässä. Että sä saat barreli, mutta sä saatkin vaan hirveästi kaikkea muuta saipa. Mä katsoin, että se olisi ollut joku rausku. Mikä se on, se oli se rapia vaan. Niin. Niin sellainen lättäne, länä, metalli, värine. Kukkia sieltä. Joo, elikkä nyt ilmeisesti tässä pystyy craftaamaan jotenkin jotain. Mä en vielä ole sitä selvittänyt, että miten se toimii. Ah! Okei, okay, klassinen tabulatuuri. No niin, se oli selkeä. Saatko sä yhden tavaran kerrallaan, voiko sä niinku vetää? Ei, niitä pystyy vetää... ilmeisesti monta kerrallaan, mut nyt mä en osu mihinkään. Olkaa jotain. Noin, kato, esimerkiksi tosta tuli nyt. Niin just, näinhän tuli. Joo. Hyvä. Mitäs tuo hai? Se on vähän kuumottavasti siellä. Saatko sä sen ongittua ylös? Mä mietin, että... Se ei varmaan olisi paras idea siinä. Niin, hei! Jos me kesytettäisiin se... Tämähän niinku kaikki ongelmat vaan niinku ratkeisi sille. Niin, jos se nyt on se niinku vihollinen tässä pelissä, niin eikö se kannattaisi niinku kesyttää saman tien? Win-win kaikille. Tuolla spearilla sä varmaan sen saat parhaiten kesytettyä. Rakennetaan. Cooking station. Mä nyt teen roupia, koska sitä ilmeisesti tarttii johonkin. Tää nyt mä unohdin, fuck. Mä oon paras. Tää tuli. Parasta myös kalastaa näitä asioita tässä samalla, että ei kaikki mene vaan sivuus. Joo, se on ihan jees. Kato, siellä raaka peruna oli siellä. Oi peruna. Mut mulla on ilmeisesti noi on tossa oikeassa alakulmassa näkyy mun jano, nälkä ja elämäpisteet. Joo. Ja sitten niitä tässä pitää... Jotenkin ylläpitää. Tässä ei näy mitään helttiä kyllä erikseen. Sitten... Mä craftaan nyt. Useful for defending. Kannataan sitä... tässä ei oo mitään craftausaikoja. Ihana peli. Niin tulee jos sama tulee saman tien. Kyllä. Loistavaa, nyt tulee paljon loottia. Palmun siemeniä. Eihän se kannata muuta onkeakaan kuin tynnyri. Siellä tulee kaikki. Niitä tynnyreitä tulee, nyt niitä tulee jostain syystä ilmeisesti tosi paljon, koska mitä mä oon kattonut, niin niitä ei yleensä kovin usein tuu. Mullehan, koska olen merten valtias, niin... Se voi olla myös tässä alussa, niin vähän annetaan siimaa. Totta. Building hammeri kuulosti. Vaikutti just siltä, mitä tarkoittaa. Nyt alkaa laajennus. Katsotaas, mitäs metallia voisi olla sitten tohon. Tää tarvii aina. Rakensiks mä building hammer? Se on sulla siinä. Keskellä joo. What? Niin, ah, mulla on tossa inventory. Sulla jossain backpackissa. Joo. Okei, toi oli inventory. Okei. Okay. Noni. Rakennetaan sit tollani. Plöts. Joo, se oli just se oikea valinta, se rope, se tarvittiin just tohon. Joo.
Ei vittu, mä en saanut tätä puuta. No se on nopeasti hoidettu se. Joo. Ah, sieltä tulee lisää. Tulee jano. Joo, se tulee ilmeisesti, se tulee näköjään aika nopeasti. Katsotaan, saanko mä ton metalli vielä tai. Okei, milläs me se ratkotaan sitten? Pitääks sun niin kun... Tossa tässä on joku vedenpuhdistaja, joo kyllä. Mä katon sen kohta, kun mä tän nää. Ihan semi kiire, että sä et ehdi... No, 5 minuuttia maksimissaan pelata ennen kuin sä niin kuolet janoon. Se tossa purkki, pitääks sun sillä ottaa niinku vettä talteen, jota sä keität? Vai pystytkö sä lapioimaan käsillä siellä? Katotaas, miten sinne tapahtuu. Mä otan nää nopeasti nää lankut vielä tästä. On metalli. Oh. Thanks man. Ja sitten yes. Tota, nyt rakennetaan jotain. Mitäs me voitais rakentaa? Rauloja! Hoidetaan se jano nyt ainakin ensin. Joo, että... okei. Okay. Mä unohdin mitä mä teen. Mä rakennan vähän tätä foundation. Totas, nyt te sitten joo. Water purifier craft. Sehän on easy. Se oli helppo. Niin se tuli. Se oli selkeä se paljon. Hui saatana. Ei, älä kato, tule hai! Tulee. Sulla on save, anna sille vähän. Niin, tökistä. Kesy tästä. Nice. Bitch! Get out of my rap. Mutta, nyt sulla on se vedenkeitin, saaks sä sinne niinku käsillä otettua vai pitikö sulla se purkki tehdä vai mitä varten se purkki oli? Ei oo mitään hajo. Miten sä interaktaat sen kanssa? Jano! No. Mä varmaan tajat siihen jotakin. Tarvitaan justiin se. Niin, katsoppa sieltä vasemmalla oli se... Missä tuli läpi sitä? Vasemmalla oli se purkki, katsoppa, alimmassa kohdassa. Niin, siellä oli... Se mutteri purkki. Siellä, se ja alu. Ah, tää, en joo, okei, okay, no niin. Just can't be filled with. No niin, se oli se. Ja sieltä, jos oikein paha paikka, niin... Tää on homma hoidettu sitten. Come on, mä kuolen janoon! Johon tässä kestää. Taas tulee barrelet. Joink, joink. Okei, ne voi poimia ihan suoraan, jos ne vaan ajelee päälle. Hei, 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 no, jano, okay. Jano on. Niin joo, sulla menee stinkeni tohon noin. Mutta tarvitsä sä toisen nyt tinkenin siihen, että sä niinku otat sen pois siitä? Ei, nyt. Ei, nyt se on ready. Okay. Noniin, juota vaan vettä. Okei, ilmeisesti tarvii vähän tuli enemmän. Paljon. Jep. Noin, kokataanpa sitä koko ajan. Tuo voisi olla jonkunnäköinen niin tota, sarjatuotanto. Joo, pitää tehdä monta kuukkiin. Keittiön nurkkas, niin. Nyt tulee hyvin. Keittiöstä puheen ollen, milläs me saadaan ruokaa? Onks tää niinku... No mulla on näitä potaatteja tässä tehdä. Ilmeisesti. Am. Tää on paljon aidompi kuin rusti ilmeisesti, raakana. Koska tässä tulee janoa nopeammin kuin... No joo, se on totta, mikä on huomattu. Selvii tota pari päivää juomatta rustissa. Ihan no problem, mutta sun on pitänyt syödä ainakin 10 otteeseen siinä välissä. Mm. Teepä seuraavaksi onki, kun oot saanut tän laajennettua. Katsotaan. Mitä hän sillä tekee? Varmaan, no joo, hyvä kysymys. Ota se! Pick up. Hyvin napattu sieltä. Tosi okay. Meillä on kyllä jo valtava onki tässä niinku tää koukku. Niin tää koukku, että mä rupesin miettimään, että se on ilmeisesti joku erilainen sitten tota... Ja saa kalaa sitten. Joo, sitten lisää juotavaa. Mä meinaan koko ajan jano tulla. Joo, tää hädin tuskin pitää tän tilanteen hallinnassa toi. No ei, niin. Tulee kyllä tosi nopeasti toi. Hei, onks tässä ihan aurinkokin laskemassa? Joo, tässä on yöpäivä. Mutta mä en tiedä miten se yö vaikuttaa. Ei kai sen hauki nyt. Juokseeko nuo hai silloin, niin tota öisi. Mietin, että onks se tota... pahempi vastus yöaikaan, vai mitä se tekee? Niin. Liekkö ne aggressiivisempi? Pystyykö se tekee toisen huukin sieltä? Pystyn ilmeisesti. Mitähän varten se on? Voiko se hukata tuon sun oma huukin? Niin, tai voiko tää mennä rikki? Todennäköisesti. Missään ei oo indikoinut, että se ois niinku... mitään kestävyyttä. Katoppa sun juomatilanne uudestaan välkkyy taas. Joo, se on taas välkkymässä. Mut se ei niinku... Vittu tää ärsyttää. Voisi se kovaa, että jos niin tota, sais dual wieldin, niin huukit kaksin käsiin, niin tota, nykii sitä tavaraa tuolta merestä. No, olisi ihan jees. Okei, nyt taas pitää koko ajan tosta saakelin juomatilaa. Jee. Mm-hmm. Sitten
Sitten sulla alkaa ruokatilanne olla kohta samalla tasolla kuin juoma, että pitäisikö sen varalle ottaa sieltä kalasta tai jotain. Joo. Tein itselleni valoon tähän. Ei huono idea itse asiassa. Oi, tää on tällainen. Nois. Ebi. Tää vaan toivoo, ettei tuo haitus niin mä kertelen. Niin. Siis se rikkoo se näitä blokkeja tässä näin. Tosiaan. Siltähän se näytti, kun se kävi tossa äsken pureamassa. Niin, onkohan se... Se varmaan hai ideana on, että se purkaa tätä sun lauttaa pikkuhiljaa, eli se on niinku tarkkana, että... Aaaa, täältä saa vaikka mitä rakennettu. Okei. Nice. Fuck, mä oon aina koko ajan näitä resursseja. Tässä pitää tehdä miljoona asiaa, miehet ei oo hyviä miljoonassa asiaa. Multitasking. Kaikki menee ihan ohi. Muista juoda välissä taas. Ai fuck, taas. Okei, kaikkee turhaa tuossa, niin tota... Niin jo, tässä peltillä. Beltillä. Joo. Koko ajan joutuu niin jonglööräämään noitten välillä, että mitä on beltillä ja mitä backpackissa. Tähän on sika hektistä. Koko ajan pitää keskittyä. Jatkuvasti. Mä tarviin nyt noita palmunlehtiä, kiitos. Saiko niitä? Mitähän tulee sieltä? Siellähän niitä kaksi tulee. Ei, nyt on joku hyökkäys. Nyt kuulostaa siltä, että siellä on... Ei! Ei! Get away! Laajennuksia. Kesy tästä. Ei! Oho, oho. Damn it. Voitko sä pudota veteen? Pystytkö sä... Mä en uskalla koittaa. Jos mä putoon sinne, niin mä saan jonkun salpauksen. Salpauksen. Se on salpaus. Salpauksen. Halvaus. Se voi olla, että se... Halvaus. Hai tulee salvaamaan sut. Salpaus. Pystyt sä rakentaa jotain tikkaa? Et... Joo, pystyn. Mä katon noin jo justiinsa taas. Tai justiinsa sellaisia niinku... Joo, kato, tässä on tällainen ihan kunnon tota... Joo. Crafting menu, joka ei nyt ihan täysin tykkää toimi. Close. Noin. Foundation. Vähän, varmaan... menee taas. Suht laajaksi hyvä laittaa heti alkujaan niin täältä. Mä mietin sitä, että jos on pohja... Ei vittu taas siellä. Anteeksi, ei saa kirjoa. Et jos ei ehdi niinku joka hainpuremaa käydä estämässä, niin, niin se ei ainakaan niinku ihan parista kerrasta hajua täysin. Se vaan sitten tulee hankalemmaksi puolustaa kuin mitä isompi on. Niin sitä mäkin mietin. Niin, se on tässä totta, ei ilmeisesti ole mitään erillisiä defenssejä sitten, että ei ole mitään autoturretteja tai... Mm-hmm. Se olisikin tässä autoturretin täällä näistä puusta ja lehistä mä säisin. Se olisi kyllä melkoinen saavut. Kentäs vähän... Mä pystyn olla... Tää on kyllä... Pilaari. Tää menu on vähän hankala. Tule. Sieltä tulee taas uusi. Tää on itseasiassa aika hauska peli. Tässä ei oo niinku liikaa stressiä tai niinku sellaista, että, mutta pitää monta asiaa kuitenkin keskittyä samaan koko aikaa niinku tekemistä. Niin. Ja vois jotain evästä kohta ottaa, se on taas ruokatilanne. Ai vittu ruoka... Ai saatana, taas mäkin noin kaksi kertaa. Ja sulla on kolmos kohdassakin jotain. Se on sipuleita vai? Joo, niitä pystyy... Ne oli jotain, mutta... Punasipuli vai mikä se on näin? On kyllä vähän palmun siemeniä ilmeisesti. Mä teen vielä yhdet tällaiset näin. Palmuöljyä tai jotain vastaavaa tekemään tuohon lamppu polttoaine. Niin. No siinä päivälikossa itseasiassa oli jonkinlaiset palmuistutukset. Näistä tiedät, että saaks niistä koukoksia ruuaksi tai jotain. Niin ja varmaan sitten saa niitä lehtiä, niin ei niin tarvitse käyttää se aikaa olla, että... niitten kalastamiseen. Jep. Loppuu kyllä nyt ihan kaikki. Tästä on yllättävän hankala. Useita tynnyreitä kerralla. Niin, no siis jos sä... Oho, nyt tuli kaikki. Mä mietin sitä vaan, että kun siis tässä pitää oikeesti... Ei näitä resursseja nyt ihan ilmaiseksi tuu, että pitää keskittyä vähän, että mitä rakentaa missäkin vaiheessa. Jep. Mutta nyt seuraavaksi kyllä sanoisin, että testaat sitä kalastamista. Oliks mulla se onki? On se ykkös... Ei kun kakkoskohas. Hmm?
peltillä jo valmiiksi. Ui. Wow, tää oikeesti. Kato, kun kalastetaan. Kato. No niin. Mihin se lähtee? Mitä mun pitää tehdä? Pitäisikö se vetää? Nykäs. What? Mitä siinä tapahtuu? Se kala otti sun onkeen ja se karkasi. Mut mitä siinä pitää tehdä? Yleensä kun kalastetaan, niin jos se, niin. Jos se pallukka se alkaa sykimään, vetää. Niin silloin... Nykää se! Mutta kun ei se, se vaan vetää sen takas ylös. Lähde uimaan perään. Sä sait raw mackerel. Ai sait? Se tuli kala. Joo. Okei, okay, niin mä sain kala. Elikkä nyt pitää nykästä taas. Nykäs. Joo, mä saan raw mackerelin. Okei, okay, se pitää kookaata vaan. Joo. Nälkä tuli... Meneekö tuohon samaan pönttöön kypsymään siihen ritilelle vai pitääks sun... Ei, siinä on ilmeisesti joku erillinen kokkaustationi. Grilli, siellä. Food, craft, pitone, cooking station tuohon. Noniin, eihän sulla mitään hätää. Kaikki tarvittavaa on nyt hoidossa. Nyt on jo perustarve. Mm. Laita siihen makrillit kokkaan, tuu sähän kuolet ihan justiin sen nälkä. Missä se oli tossa? Miten mä tein se? Yeah. Näin. Oho. Sitten onks mun vesi? Missä mun vesi? Miljoona asiaa. Tähän kun omaa kotia pitää soittaa. Mä en tykkää tällaista. Ei vaan kun mä ekaan kerran katoin tätä, niin tää peli oikeesti näytti niin kankelta. Kun siis tää esimerkiksi tää koukku heitto on just tällainen honk. Ja sit se koukku lentää tollasessa läppäkaaressa. Tai ees kaaressa. Niin ja sitten se jää tohon kellumaan pinnalle. Niin, se koukkuvan kellu. Kun hyvät fysiikat silleen. Sitten sä voit pysäyttää sen silleen, jos sä haluat jäädä venaamaan, että tuota tulee joku. Hei, mä en. Kato, siellä on taas. Jos sä syötät silleen makrelia, niin ehkä se lähtee pois. Ei vittu, kun on kovalla toi. Toi jäi. Kuket makrelia. Oi, sehän tuli ihan valmis paketti sieltä. Jep. Kaunista. Nami. Hyvit. Varmaan joutuu laittaa seuraavankin niin kokkaantumaan. Jep, pitää laittaa se. Voi olla, että toi vaatii ehkä tosiaan useamman vesipisteen ja useamman kokkausalustan. Jep. Toi vaiheessa sit... Mitä plänkkejä saa? Enemmän kalaa ja enemmän vettä. Ja isomman räppi. Jep. Tää on tässä kieltämättä melkoinen kiire tuntuu olevan koko ajan tekemisessä. Joo, tässä... Et se niinku ihan hirveen kauan silleen se luppuaikaa saa. Pitää olla skarppinäköisiä koko aikaa. Sinänsä ihan jees. Aika monessa selviytymispelissä just tulee se, että niinku... Se muuttuu stagnatseeksi peli jossain vaiheessa. Niin. Ja etenkin sitten vielä se, että kun ei oo craftaamisessa aikaa, niin pystyy, niin saa kaiken heti. Mm. Se on mun mielestä mieluista. Koska esimerkiksi... No, käytetään nyt... Muita selviytymispeliä, elikkä itelle Rust ja Seven Days to Die, niin se... se aika, mitä sen pitää käyttää niihin joihinkin asioihin, niin se on ihan hullu. Joo, on se, että jos sä craftaat jotain, vaikka mikähän tää sanois esimerkiksi. No niitä valleja, mitä me, millä muurattiin meidän kämppä, niin... oliko se jotain 3,5 minuuttia per kappale meni sen craftaamiseen ja olisiko 10 kappaletta niitä craftattu, niin siinä menee tosi iso tai leijona osa pelikerrasta sitten siihen, että sä saat craftattua. Niin, ja sit se alku kestää. Tässä tähän alku on päässyt nyt paljon, tässä on 15 minuuttia mennyt, niin tää alku on mukavan nopea ollut tässä ja koko ajan tapahtunut. Nimenomaan jatkuvasti on niinku tekemistä selkeästi. Jep. Mä en nyt sitten ihan ymmärrä, että onko tässä joku muu uhka. Tai no onhan tässä nyt monta uhkaa kuin noi hai ja kaikki Mä yritän heittää noita, kun mä saan ne tästä läpi. Boink. Ilmeisesti tässä on jotain muutakin sitten kuin toi hai, kai. Tai siis... Joo. Onko tässä vielä selkeitä tavoitteita, niin kuin joku aikamäärä tai jotain, mikä pitää selvitä tai... Niin. Mitä hai? Hei, miksi mä pysty kokkaamaan? Hei, come on! Sulla on tyhjä niin kannu kädessä, että se meni sinne täyskannu tonne ylös. Hei, taas tulee vähän nälkä. Mulla ei enää yhtään ruokaa, pitää taas kalastaa sitä.
Nyt katon noiden niitä barreleita tai niitä tynnyreitä, mistä sitä saa, niin ei tuu enää niin paljon ilmeisesti. No right. Se vähän tasoittaa sitten niitten spawnia sitten. Katotaas. Mitäs me nyt saadaan rakennettua? Wall window. Wall. Floor. Pillar. Stairs. Kiitos. Täydellistä. Noni. Kaunis. Floor. Niin mä saan floor. Mikä on floor? Eiks floor oo ihan se... Se on lattia. Peruspala, mitä sä oot käyttänyt. Ei, se on foundation. Niin justi se. Joo. Mutta sulla varmaan pitää olla pilari siinä alla, että sä voit laittaa sen floorin paikalleen. Mikä mulla nyt on? Jano. Siin. Muun muassa jano, kyllä sulla nälkki näyttäis olevat. Kalastetaas nyt hetki. Jootko sä vahingossa niin sen tota... En juon. Katsoin, no. Yritin katsoa tarkkaan, että en juon. Kala. Kuin? Vaan toi hai ei tuu. Tai voisin mä senkin syödä, jos olis mahdollista. Se on aika jees, sä kalastit sen hain tähän. Ei tarvi sitten puolustaa tukkaan niin. Kieltään. Saikohan noita haitasti jossain vaiheessa lisää, koska ei toi yks nyt niin kauheita uhkaa tässä. Toivon mukaan, niin... se nyt on vähän välillä käynyt näykkimässä, testaamassa, niin. Maistelemassa, että mikähän tää sällitellä lankun päällä on. Wink. Ei ainakaan janootu. Vähän no, se ei oo... Hai ei tunnu silleen uhkalta, että ei. Se on vaan sellainen joo. Pieni ärsyttävä tekijä, kun se käy välillä kertomassa, mutta ei mitään muuta. Siinä oli sulla niitä kasvualustoja äsken. Pysykö sä niitä? Niin. Laittamaan. No siemenet sais. Kroplot. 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 Nälkä taas. Mä haluaisin kyllä rakentaa joku hienon tällaisen. Rakennetaan semmonen arkkitehtonisesti kaunis näyttävä megalomaaninen täydellinen. Rakennus tähän. Näin. Kokeilis niitä siemeniä pujottaa siihen. Joo. Katsotaan, että sääsyy. Täytän vielä. Jep. Sulla on taas tyhjä. Miksi pistää tonne inventori? Nyy. Ja taas sena kerta. No niin, se on kiinni. Hei, miksi mä pystyn tekemään mitään? Mitä tapahtuu? Mulla on koukku maassa. Se on koukku. Shit, you bitch! Sinne meni. Man! Steeri. Oi, se otti tukipalan siitä. Rappusista ne. Ai se rappus! No! Pitäisikö silleensä rakentaa, että tulee jotkut olisi sellainen niin yksi turva. Joo, kyllä. Turva justiin sen leijeri ennen kuin on rappus, kyllä. Että se pystyy joo. Yhdellä kertaa niin rappusia tuhoamaan. Joo, kävi silleen, että rappuset meni sinne. Virheitä tehty, mutta antaa virheiden olla. Oli vähän myöhässä, kun piti... No joo, se koukku oli hämäävä sille. Jaa, sä pystyt näitäkin. Monta kappaletta laitoin, okei. Okay. Tästä taitaa tulla yö. Hektistä! Monta asiaa pitää tehdä samaan aikaan. Mä teen uudet rappuset. Onks siellä mä teen eteen? Okei. Mä teen ne nyt... Mä saan niitä. Ai, tossa oli toi siinä on soihtu kohdalla, mutta siihen pystys. Noin. Nyt jos mulla on tällainen niinku hieno ylimääräinen turvaleijeri tossa noin. Mikäs mulla nyt on? Jano. Että tota... Vähän lause keski. Niin. Mitä mä olin puhumassa? Mitä turvaleijeristä? Niin. kokonaan katkes ajat. Että nyt se haje ei sitten tosiaan pääse... nakertelemaan tossa, mutta eikö se nyt oo ihan niinku loogisesti ajateltuna ihan... Katotaas. Joo, ihan jees. Ihan pillari tohon. Tulee tästä tavaraa. Puuta ei oo. Puuta lisää. Täydellinen koukku. Tää on hauskaa itseasiassa. Tähän pystyy niinku, tai pitää siis keskittyä. Tää niinku aiheuttaa sellaista keskittymistä. Tää pystyy fiilistelemään, tai en kerkeä fiilistelemään tässä samalla, mutta... haittava. Joo, kyllä tää niinku ihan mielenkiintoisen oloista pelitä tuntuu.
Joo, nyt mä saan rakennettua. No niin, tuolla. Siitä se lähtee sitten. Mutta puuta mä tarvin nyt paljon lisää, koska... Ei, huti! Oh man! Nop! Pystit sä muuten heittää sun keihäällä haita tuolle, kun se menee. Niin, voinko mä heittää? Haluanko mä heittää sitä? Totta kai haluat. En pysty heittämään. Right-clickillä. Ei pysty right-clickillä. Sitä mä just yritinkin. Alright. Ei siinä, se on nimenomaan puolustautumisesta. Tää on vaan puolustautumisesta. Ei provosoida turhaan. Niin. Kyllä välkkyy kaikki valot. Jep. Oh, miksi ne menee takaisin tänne inventory? Taas se meni. Ja ne meni sinne. Sun peltti on täynnä. Mihin se meni? Sulla on cooked makrilli siellä. Missä se on? Tossa. Mä yritin katsoa, mutta mä eksytin sen. Retiisiä. Olettaisin ainakin, että retiisiä. Mm. Hetkinen, nyt mun pitää kyllä rakentaa tolle joku... Foundation. Räjähtää. Joo, se pitää paikassa se. Loppu ihan oikein. Hui, mä menisin tippua. Hui saatana. Painetaan kaikkia nappeja. Jep. Tää kyllä aiheuttaa sen, että täällä ei näe mitään. Tulee puuta. Nyt tuli. Thanks, tulee hyvin. Nälkä. Mutta kun yläkertaa rakentaa. Saanko mä näitä retiise? Raw beat. Sieltä ne nousee. Niin ne meni tohon. Niin nekin siinä pitää. Ne on. Niin tätä kypsentä. Can be cooked. No, pistetään. Pistetään peruna avotulelle. Niin. Perusselviytymisen 101. Peruna suoraan. Kyllä, kyllä. Katsotaas nyt sit. Taas. Jos meillä on semmonen minkäslainen visio, mites me haluttais rakentaa? Tässä on yläkertaa. Kokeile rakentaa sellainen jäätävä torni tähän. Kyllähän tässä nyt periaatteessa on tilaa sen verran. Tosin noi sun kokkausvälineet on vähän silleen tielle, että sä et saattaisi kiertotornia millään. Mä mietin sitä, että onkohan tässä mahdollisuutta... Mutta toisaalta, eikö se antanut niin rakentaa tuohon viereen, että sulla ei tarvi olla tuo pilari jokaisen, niin lattia palaa alla. Totas. Ainakin itse olin näkevinä, niin että joo, siihen kyllä pystyi laittamaan viereen. Siihen pystyi laittamaan. Joo, kato. Joo, pystyy. Okei. Okay. Se on hyvä tietää. Multa loppuu tää puu niinku ihan koko ajan. Ehkä, no joo. Jeep. Kannattaa varmaan ja rakentaa hyvä peru. Kaiken hyvän alku on hyvä perusta. Mä sanon, ei se varmaan taida olla ei. Viisauksia. Filosofisia. Yes. Filosofisia viisa. 2017. Hui saatana mä ihan. Aha. Get out! Se on kyllä get hyvä out! Ääni. Shark meetia. Kuoliko se? Se kuoli! Se kuoli! Tapoit. Oh, holy nice. Shit. Näin syy. Peli on voitettu. Siellä tuli leipä siitä. Niin. Mä katsoin, että se oli sellainen, mutta se taas oli niinku enemmän uuniperuna nimenomaan kuorittuna. Ihanaa uuniperuna. Taitaa olla. Noin. Okay. Se oli siinä. Nyt meillä on erittäin hyvä perusta tässä näin, omasta mielestäni, minun visuaalista silmää. Aika vahvalla silmää. Pohjalla tää, että nyt vaan se ylöspäin. Puolista silmää. Meilläkin puolen tunnin merkki tulee. Puolen tunnin tässä. Merkki tulee. Oliko tässä hyvä alku? Mitä me saatiin aikaiseksi? Ihan jees. Kyllä me saatiin ihan vahva perusta. Vahva perusta selviytymiselle, ja tästä on hyvä jatkaa, jos siltä loistavaa. Tuntuu. Kyllä, mä jatkan tätä. Mä haluan kyllä sellaisen rakennelman rakentaa, että ei mitään rajaa. Niin se torni kuulosti erittäin kyllä. Hyvältä, että jokaisessa rakennuksessa pitää siis olla torni, vartiotorni, viien kerroksen torni. Joo, kyllä. Hyvä juttu. Hei, kiitoksia katsomisesta. Yes. Niin me varmaan jatketaan tästä näin, niin jatketaan joku toinen jakso. Seuraavassa jaksossa. Joku toinen jakso. Yes, seuraava jakso tulee mahdollisimman pian, koska mä jäin kiinni tähän yksinkertaiseen helppoon peliin. Mä haluan nähdä, minkälaisen rakennelman tästä saa rakennettu. Hyvä juttu. Hei, siinä sitten. Me näemme seuraavassa jaksossa. Ciao, ciao. Seuraava jakso. Morjens. Moi.
Kyllä, Mona Lisa. Tää näyttää ihan Pokemon. Onks tää se? Mitäs piirret? Ei, tätä mä oon. Tää näyttää Pokemon. Piirret säätä. Voi olla. Käytin aikaa sen. Kyllä, ihan no, selkeästi. Siis joo, siis kyllä sen näkyy. Kolme eri viivaa käytin.